Yrityksillä on hallussaan paljon dataa, jota voitaisiin käyttää yritystoiminnan kehittämiseen. Data voi kuitenkin olla hajallaan eri järjestelmissä ja vaikeasti saatavissa. Liiketoiminta ei useinkaan tiedä, miten hyödyntää olemassa olevaa dataa tai tunnistaa sen rahallista arvoa. Bilotin datastrategiapalvelu antaa yrityksille toimivat työkalut datan hyödyntämiseksi. Palvelu mahdollistaa nopean toimituksen ja laadukkaat tulokset. Risto on kasvuyrityksen liiketoimintajohtaja. Yrityksen kaupallisen ja operatiivisen kyvykkyyden kehittäminen vaatii liiketoimintadatan systemaattista hyödyntämistä. Apuun valjastetaan Bilotin datastrategiapalvelu, joka sisältää työpajat ja haastattelut, joilla kartoitetaan nyky- ja tavoitetila sekä luodaan tiekartta tavoitetilaan pääsemiseksi. Riston yrityksessä tiedetään etukäteen, mitä on tilattu ja mistä maksetaan. Datastrategiaprojektin fasilitoivat hyvin kokeneet data-alueen konsultit, joilla on monipuolinen työkalupakki käytettävissään. Tiiviin toimintajakson jälkeen Risto on tyytyväinen. Käytössä on nyt pelisuunnitelma datan hyödyntämiselle liiketoiminnassa. Datastrategiasta avaussiirto datan hyödyntämiseksi. Ota yhteyttä datastrategy@bilot.fi tai lue lisää verkkosivuiltamme.